No kuvailkaa viimeistä vuotta Vatupassilla. Haluatko sä aloittaa? No jos itse pitää jollain muutamalla sanalla keksiä, niin olisi ollut vaikea. Ei siitä mihinkään pääse, mutta silti niin kuin eteenpäin on menty, niin kuin Jutilakin sanoi. Meillä on ollut todella paljon duunia ja paljon ollaan kyllä saatu aikaiseksi, mutta on kyllä aika moni asia vielä vähän vaiheessakin. Paljon enemmän semmoista drivea mun mielestä on tehty. Aina kun jos joku herättää, niin kyllä me ainakin yritetään tehdä siihen ja sen asian eteen täällä, että puhutaan asioista. No mikä siellä näkyy sellaisena ongelmana on työkuorma. Ja se on mielestäni niin kuin valitettavaa tällä alalla, että joko sulla ei ole töitä, tai sitten ne, kellä on töitä, niin niitä töitä on liikaa. Määriteltäisiin paremmin niitä, että mikä kuuluu kellekin ja että ei tulisi sitä semmoista, että nyt se yksi nopeakätinen ja sanainen kaveri, joka on kuin höyryveturi joka paikassa, niin se hoitaakin sitten yhtäkkiä kaikkien työt, vaan että oikeasti puhuttaisiin siitä, että miten tämä saadaan jakaantumaan. Että siinä on on tavallaan semmoisia rakenteellisia asioita, mitä me voidaan tehdä meidän prosesseihin ja tämmöiseen, mutta kyllähän se hirmu pitkälle myös pohjautuu siihen kommunikaatioon. Minusta se vaikuttaa oleellisesti työhyvinvointiin myös, että jos meillä ihmiset ei oikeasti tiedä asioita tai joutuvat touhumaan epätietoisuudessa, niin onhan se ilkeä tilanne. No meillä on ollut esimerkiksi sellainen esihenkilökoulutus, joka kestää nyt. Siinä oli meillä tämmöinen 2 päivän intensiivi ja sitten se on jatkunut nyt tällaisena pieninä etäpistoina, ihan viikoittaisina pieninä tehtävinä. Ja usein ajatellaan, että jos meillä on haasteita tai ongelmia tai muuta, niin se on poikkeuksellista. Mutta sehän on itse asiassa normaalia. Se oli kyllä tosiaan tuossa, itselleen nousi sieltä ylivoimaisesti semmoinen psykologinen turvallisuus. Ja se on hyvä tavoite niin kuin esihenkilölle saada oma tiimi siihen ja mä huomasin, että me ollaan ihan selkeästi siis, että porukalla on niin kuin psykologisesti turvallista. Meillä oli ulkopuolinen kouluttaja, aivan tosi hyvä, joka sai meidät kyllä niin kuin ajattelemaan sitä yhdessä tekemistä ja toisten ihmisten kanssa keskustelemista ja palautteja antoa. Epäilykset oli suuret kyllä ennen kuin tulin tänne, että tämä on näitä haukottelujuttuja, mutta tätä yllättävän paljon asioita. Ei ole ollut siis näin hyvää keskustelua, mitä on ollut tällaisessa valmennuksessa niin varmaan ikinä vouralla. Tuo palautteen antoi nyt jäi päällimmäisenä mieleen, että miten sitä tehdään oikein ja miten sitä ei kannata. Joku koulutuskalenterikin joku on heittänyt, että onko se joku semmoinen oikeasti olemassa? No on jo koulutuskalenteri, se nyt ei ehkä mikään kauhean silleen innostava. Jossain tiedosto- ja syöverissä mä oon joskus nähnyt semmoisen, mutta mä en tiedä muista milloin. Niin vai onko se sitten, että mä en ollut kiinnostunut? Pointti. Menen itseeni. Onko nämä sisäisen viestinnän jutut, näkyykö ne vielä esimerkiksi vaikka Jori sulla asti? Se on siis myynnin osalta. Mä tykkään siitä, että kun tulee jotakin uutta, niin niiltä tulee meille myyjille viestiä, että näin on. Mutta sitten taas niin koko talon asteella niin en ole kuullut huhuja siitä intranetistä, että tekeillä on. Mutta on kuukausikirja. No siis joo, se on. Ja onhan se selkeämpi kuin ennen. On se tuo ihan totta. Mutta oikein sä oot mitä sanoit. Kyllä, on. Oli pakko puolustaa vähän tässä jotakin saatu aikaiseksi. Eli sä oot siinä kuukausiviestiryhmässä. Ratsastan unnilla tässä justiinsa. Kyllähän se on ymmärrettävää, että tässä sitten samaan aikaan vetelet jotain maantiivistintä asiakkaan kyyttiä ja sitten pitäisi seuraavassa hetkessä ehtiä jotain tietoa, niin tavallaan se ei välttämättä silleen luonnistu fiksusti. Niin kuin nyt meillä on muun muassa tämmöinen sisäisen intran kehittäminen. Milla sanoi, että unelma olisi, että ihmisillä olisi sellainen olo, että kun mä menen sinne meidän Vatupassin sisäiseen intraan, niin mä näen, mitä meidän yrityksessä tapahtuu. Se onkin iso projekti ja ihan huippu. Eilen itse asiassa Marikki vetää sitä. Meidän edellinen henkilöstöpäällikkö. Saatiin hänet projektihommiin takaisin. Kootaan kaikki tiedostot ja tiedot ja toimintamallit sun muut, niin kaikki yhteen paikkaan, mistä ne löytyisi helpoiten. Pojillahan tässä vähän työtehtävätkin muuttuu. Otto lähtee kokeilemaan vuokraamopäällikön hommia Tampereelle. Miltä se tuntuu? Ei kun... Kiva päästä vähän uusia haasteita. On tietenkin. Tällä hetkellä itse asiassa tuuran tätä
Otto Blunkvistia työnjohtotehtävissä. Seillekään ruvennut koskemaan tuo istuminen. Niko on oikea mies siihen. On. Se on nyt väärää kautta. Olisi pitänyt kääntyä. Hyviä puoliahan tietysti tuolla Raksalla, kun pääsee pyöriin, niin se päivä on tosiaankin erilainen ja se maisema vaihtuu. Tuolla sitten toimistossa näet vain ne 4 seinää ja 3 ruutua, niin on siinä vastuuta enemmän, haastetta tietysti. Meillähän on poikkeuksellinen tilanne tällä kertaa, että suunnitelmat on onnistunut. Suunnittelija on ylittänyt itseensä, asentajat on ylittänyt itseensä ja tavarantoimittaja on ylittänyt itseensä, niin me ollaan aikataulussa ja mutta iso yllätys on tässä lisää, kun suunnittelu onnistaa. Mutta siis työvoimapalveluiden pelastajana on meidän asenteessa. Ne paikkaa kaikki nämä suunnittelun mukaan. Kerta toisessa. Ja kuka meille suunnittelee? No, se on suunnittelija insinööritoimisto O. Blunkvist. Nyt on ehkä avoimesti nostetaan niitä hankalia asioita esille ja meillä on ollut niitä meidän koko talon semmoisia kvartaaleittain tapahtuvia koko talon palaverin nimellä kulkevia. Meidän Unni on siis esimerkiksi haastanut meitä ja nostanut niitä kysymyksiä. Ja sitten me ollaan siis siinä tilanteessa sitten vastattu kaikkien kuulen niihin asioihin. Minkälainen se yleinen tunnelma on nyt Vatupassilla? Se on mielestäni parempi kuin vuosi sitten. Silloin ainakin se tammikuusiin verrattuna. Tai sitten ongelmat on vaihtanut. Mutta sekin on ihan luonnollista. Kyllä. Eihän tämä ole ikinä mikään valmista. Ja kun ihmisten kanssa tehdään duunia, niin se on ihan selkeä asia. Joo, ja silloin kun käytiin Peurungassa se myyntipalaveri, niin kyllä se jonkun jää rikko tuossa niin uusien ja vanhojen välissä. Ja saatiin hyvää aikaa niin ihan konkreettista hinnaston tekemistä sun muuta. Ja sitten tutustuttiin toisemmilla oikeasti uusiksi. Ai mikä tää on? Mikä Peurungan myyntipalaveri? Niin. Kertokaa siitä. Ai niin, se oli se, mistä ei sanonut. Ei vaan siitä on vaan muutama video. Myyntipalaveri Peurungassa. Onko onnistunut ennakkomarkkinointi? Tänne oli tällainen ilmestynyt. Kyllä myynti hoitaa hommansa. Hoitaa, aina. Ne lähetetään teille sitten, kun kaikki jaksot on julkaista, että tämmöistä ois ollut. No mitäs Nenna, sä oot nyt sitten mieltä siitä, että onko vielä yksinäinen olo? No kun mä mietin äsken ihan samaa. Onko sulla eväät? On. Täydellistä. Kyllä mulla menee jo paljon paremmin. Kiva juttu. Ja on meitä täällä. Mehän on tosi kiva porukka jotenkin muotoutunut tänne. Ihan niin. Ehkä se yhteishenki kuitenkin vaatii sitä semmoista yhdessä tekemistä. Ja minun mielestä esimerkiksi tämä reality on ollut yksi asia, mikä on sitä yhteishenkeä parantunut. Meillä on ainakin ollut puhuttavaa, että katsoitteko ne jaksot ja mitä siellä sanottiin. Ja teillä oli Himoksella tapahtui jotain. Mitä siellä tapahtui? Hyviä vai huonoja? Mitä kaikkea uskaltaa kertoa? Oikein! Meitä oli aika iso porukka. Niin oli. Siellä oli järjestetty meille semmoinen rastikilpailu. Ja niin siinä oli jaettu noin ryhmät niin, että oli joka toimipisteeltä. Sekaisin. Silloin kun ihmiset tuntee toisensa paremmin, niin kyllä se vaikuttaa ihan varmasti meidän yhdessä tekemisessä ja työhyvinvointiin. Milloin se julkaistaan sen juoruhuoneen kameran kuvamateriaali? Ei ehkä ikinä. Jännä. Todistetaan vielä henkilöllisyys. Meidän aikamme on käynyt vähin, joten kiitos hyvästi. Olisiko se sitten sitä ryhmäytymistä ja toisiin tutustumista sitten pähkinänkuoressa, mitä siinä oli? jos verrataan vuoden takaisin, niin 12 kuukautta tästä taaksepäin, niin minun mielestä niin sellainen yleinen fiilis on huomattavasti parempi, että oikeasti vähän kauppaa on ruvennut käymään ja rakennusmarkkina on ruvennut piristymään ja se on niin kuin vaikuttanut semmoiseen yleiseen ilmapiiriin. Kunnius luikkas, että se meinaa kurkata tuossa tuoreimmat EMPS-kyselyn tulokset. Sitä en osaa yhtään sanoa, että kuinka paljon se on, mutta kyllä se on ylöspäin varmasti menossa. Ihme on, jos ei. Mie en ole nähnyt Unni ikinä niin innoissaan kuin silloin, kun se päivän päätteeksi pääsi laskelta kouluarvoa. Sanoin, minä en malta lähteä töistä. Minulla on kiire. Tässä oikein lapset. Minä en malta. En viittinyt mitään kliseisiä niin positiivisia juttuja heittää, mikä mut on yllättänyt, mutta oikeasti pakko sanoa, niin siis kyllähän täällä on ihan huippuihmisiä duunissa. Se on ollut ihan, siis oikeasti.